Joo, täällä on ilmasta juotavaa. Täällä on jalkapallon hulikaani. Paljon tossa on rosentteja, mutta tossa. Paljon rosentteja. Anteeksi. Paljon rosentteja tossa. Tossa noin. Paljon rosentteja. Ei tuu kattoo. No, paljonkohan siinä on? Saanko mä kattoo siitä? Missäs tää lukee? Ei näe, kun ei ole laseja oikein kunnolla. Onko tässä paljon rosentteja? Mitä katsojat sanoo? Ei oikein näe. Hei, tuli, mä olen kyllä pyydän mielipiteen joo. Mitä mieltä te olette täällä, niin Paavo Arhimäestä? Paavo Arhimäki on tunnettu suomalainen jalkapallon hulikaani. Niin, onko siitä vai? Se on vasemmistoliittolainen ja kannustaa jalkapallon hulikaania, niin onko se ihan ok niin tämmöiselle niin edustajalle? Mikä teille? Okei. Okay. Eli niin vasemmistolainen väkivalta on niin ok teille, mutta niin mikään muu väkivalta ei ole. Väkivalta vai? No, jalkapallon hulikaan. Mä sanoin tätä. Mä kuulun, niin, se on hulikaan. Jalkapallon hulikaan. No, sit se on teidän käsitys siitä. Ei vaan, se onko on onko se ok, se väkivalta? Missä nimessä? Missä nimessä on väkivalta hyväksytty? Se on tuomittu. Kukaan ei hyväksy väkivaltaa, mutta mä käyn hyväksy jalkapallon hulikaanista. En mä käyn hyväksy oikeistolaista väkivaltaa, vaikka mä oon oikeistolainen. Tai mä hyväksyn tuolla vasemmistolaista, kun mä tajun minkä takia te hyväksytte toista. Lähdetään seuraavaan. Okei, mukavaa päivää.